tämä on ollut noin 1,5 kuukautta käytössä, tämä uusi kirjasto, niin tästä tuli meidän mielestä kyllä monin tavoin oikeinkin onnistunut. Ja ollaan siitä iloisia ja tyytyväisiä. Tämä on tosi valoisa ja avara ja monikäyttöinen. Ja sitten sijainti on niin kuin hyvä, koska tämä on Ylämyllyn suurimman taajaman Jyrinkylän ihan tässä ytimessä. Kirjaston suunnittelusta ja toteutuksesta, niin se on ollut sellainen noin 1,5 vuotta pitkä prosessi. Vuoden 2019 lopussahan kunta lopullisesti päätti sen, että kirjasto saa uudet tilat tähän uuden yläkoulun yhteyteen. Ja sitten siitä se vähitellen lähti. Ensin vähän hitaammin suunnittelu ja sitten viimeinen reilu 1,5 vuotta on ollut kyllä tosi tiivistä tämän projektin kanssa. Kun oli selvinnyt, että päästään tähän yläkoulun yhteyteen, niin kyseltiin yläkoululuokilta ja joiltakin alakoululuokiltakin vähän, että mitä ne toivoisivat vaikka valaistuksiin ja värien ja kalusteiden suhteen. Tämmöisiä työpajoja pidettiin. Ja pidettiin sitten ihan niin kuin muille kirjoista asiakkaille sellainen asiakasraati, mihin pyydettiin sitten entisistä Ylämyllyn Martoista edustusta ja tästä Jyrinkylän asukasyhdistyksestä ja sitten muista, ketkä oli kiinnostuneet tästä asiasta. Ja sitten samoihin aikoihin oli kirjaston tilassa pari viikkoa esillä tämän uuden kirjaston pohjakuva, ja asiakkaat sai postitavulla jättää kommentteja. Eli sillä tavalla kuultiin sitten asiakkaiden ääntä. Sitten ollaan samassa rakennuksessa yläkoulun, sitten ollaan Nuokkarin, Kansalaisopiston ja Keski-Karjalan musiikkiopiston kanssa, missä tuo tietysti aika paljon uusia mahdollisuuksia tälle meidän toiminnalle. Sitten varsinkin se yhteistyö on sellainen, mikä on varmasti kasvavassa roolissa sitten tulina vuosina. On saatu hyvinkin monenlaista palautetta asiakkailta. Positiivista on se, että tosiaan, että tämä on nyt ihmiset ihasteleet uusia tiloja. On näitä sanottu valoisiksi ja iloisiksi ja mukaviksi, mutta sitten on tullut myös opastuksen puutteesta on tullut aika paljonkin asiakkaita kommenttia ja on ollut vähän haasteita siinä niin kuin näiden lasten ja nuorten ja sitten aikuisasiakkaiden teisen käytön yhteensovittamisessa. Siinä on varmasti opeteltavaa vielä pitkiksi aikaa kaikille. On ollut paljon kävijöitä, ihan ehdottomasti, mutta on ehkä, ollaan sen verran alussa, että on ehkä vähän vaikea vielä hahmottaa, että kuinka paljon niin kuin koulujen ulkopuolen asiakasmäärä on lisääntynyt. Ja sen sitten näkee vasta tässä tämän talven aikana, mihinkä se kävijämäärät asettuu. Uusissa tiloissa on parasta se monikäyttöisyys. Nyt on niitä matalia hyllyjä, on aika helppo liutella tarvittaessa. Sitten on ollut yllättävän helppo eritellä ehkä näitä eri toimintoja, vaikka tämä on tämmöinen aika avoin niin kuin tila. Ja sitten kolmas erittäin hyvä asia on tuo nuorten tila, mikä on tuolla. Kun koulun päässä kirjasto oli, se on tosi hyvä, että nuorilla on nyt se oma tila täällä kirjastossa, missä ne saapi olla. Että ne äänet ei kovin äkkiä kuulu tähän salin puolelle, että se rauhoittaa vähän sitä yhteensovittamista. Jos joku toinen kirjastonjohtaja tulevaisuudessa pääsee uutta kirjastoa suunnittelemaan, olisi ehkä hyvä muistaa se, että kannattaa varautua siihen, että vähintään viimeistä 1,5 vuotta ennen sitä avaamista. Suuri osa työajasta menee sitten sen kanssa. Meni hyvin taikka huonosti, niin se vie kyllä tosi paljon sitä työaikaa kaikella muuta. Sitten kannattaa myös kiinnittää siihen huomioon, jos itsestä yhtään tuntuu, että on epäilys, että onkohan tämä asia nyt muistuttu huomioida. Suunnittelussa toteutuksessa niin kannattaa aina varmistaa, että on kunta tyhmältä. Heti alkuvaiheessa niin kannattaa ehkä sen arkkitehdin kanssa sitten vähän keskustella ja varmistaa, että onko sillä kuinka kokemusta ja näkemystä kiitos nyt sitä arkitoiminnasta. Jos ei ole, niin sitten kannattaa keskustella sen kanssa siitä, koska sitten myöhemmin voi tulla aika yllättäviä asioita eteen sitten, mitkä voi hankaloittaa asioita. Mikä voisi olla meidän kiitoston motto? No, se on ehkä vähän vaikea, mutta se voisi olla jotain sellaista, että toimitaan yhdessä iloisella mielellä.